Tervehdys kaikille. Tässä Keräsen Ville, Future Savo-projektipäällikkö Savo Crawlta. Ja me ollaan järjestämässä 8.11. perjantaina, just isänpäivän viikonlopun aattona, tällaista tapahtumaa, mihin kutsutaan kaikki Suonenjoelta kotoisin olevat korkeakouluopiskelijat takaisin tänne kotikaupunkiin. Ja homman idea on se, että ekana he esittelee omia opiskeluuriaan ja opiskelupaikkojaan näille nykyisille koululaisille. Ja toisessa osiossa on tämmöiset yritystreffit, mitä tämä video oikeastaan koskee. Eli tämä kutsu on teille, hyvät yritys- ja organisaatiomaailman edustajat, ketkä haluaisi tulla ja moikata näitä tulevaisuuden tähtiä, tulevaisuuden tekijöitä, ketkä Suonenjoelta on kotoisin. Teillä on hyvä mahdollisuus tähän perjantaina 8. päivä, jolloin nämä yritystreffit pidetään. Ja mitä teiltä vaadittaisiin, olisi pieni haaste, minkä te voisitte näille opiskelijoille heittää. Eli pidetään tämmöinen kahvilamainen työpaja, jossa kolmella eri kierroksella teidän haastetta nämä opiskelijat sitten pääsee ratkomaan. Ja teidän johdolla, eli tarvitsisi yksi henkilö teidän firmasta ainakin mukaan, voi olla myös useampikin henkilö paikalla. Ja ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Me mielellään sparrataan se haasteen kanssa, että katsotaan, että se on sopivan haastava ja sopivan kokoinen, että sitä voidaan siinä ratkoa. Ja ajatus oli, että näin niin kuin yhdessä tekemisen kautta olisi hyvä tutustua toisiin ihmisiin ja porukkoihin, ketä on paikalle tulossa. Niin ei muuta kuin tervetuloa. Mahtavaa, jos pääsette mukaan. Ja minulta saa kyllä lisätietoa. Mä oon siis Keräsen Ville Future Savo-projektista ja me tehdään tätä yhteistyössä Saara Hanhelan kuntakehittämisen hankkeen kanssa ja Suonenjoen kaupungin kanssa, niin ollaan yhteydessä. Palataan. Moi moi!